Edullisen kuntoilun puolesta. Edullisen liikkumisen puolesta. No Finnair on tyytyväinen, kun keihänen lentää se kone. Jos me saataisiin jotenkin rikottua niiden välillä. Ujutetaan joku sopiva henkilö GS sisäpiiriin. Niin pysyy ajan tasolla GS:n aikeista. Tai hymyn toimitukseen. Sauna ja viina ovat aina olleet tiedonhankinnassa toimivia keinoja. Niitä sitten käytämme houkutuslintua. Helkkari öljykriisi! Anteeksi, että olen myöhässä. Ei tässä perhana ehdi enää nykyään mihinkään, kun laittavat 80 rajoitukset joka paikkaan. Kohteltaan mekin hommaamaan itsellemme chinchilla-turkit, kun lakimäärä laskemaan konttorin lämpötila 20. Ja minäkin jouduin sammuttamaan uima-altaani lämmityksen. Eikä! Kyllä! Saatana! Olen edistynyt hyvin neuvottelussa Helsingin osakepankina Finnairin kanssa. Kohta aletaan kiristää GS:n rahoitusruuvia. Sen tien päästä on GS:n perikato. Hyvää hääpäivää, kyyhkyläiset. Ensinnäkin Anopilta terveisiä, että lasten kanssa menee kaikki tällä hetkellä tosi hyvin. Henna, kuulemma sun unelmalomakohde on ollut Pariisi. Mulla onkin sulle tärkeä kysymys. Oot sä ikinä päässyt käymään Pariisissa? En. Se on aivan oikea vastaus ja tänä viikonloppuna asia korjataan. Me ollaan hankittu teille lastenhoitaja, vapaata töistä ja te lähdette romanttiselle viikonloppumatkalle Pariisiin. Huuma. Lauantaina 7:30 14. syyskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Kiittaa meni rantaan, kirjoitteli santaan nimen kultansa, nimen kultansa. Jussi, Pussi, Jukala, Jussi, Jussi, Pussi, Jukala, Jussi, Jussi ja sijauho, kun on porsa, pahnan pölyttäjä, siiko lämmin lämmittäjä. Jussi, Pussi, Jukala, Jussi, Jussi, Pussi, Jukala, Jussi. Tuomas, kimauta tuosta ja aika mekosta. No eihän tässä kauaakaan huikaile. Tuollaiset siamaukset saattaa kurkuistamme oikein lokkarikurkut. Ja Simeoni, Olvi kunniaksi. Ruskea ohraneste.